Kulttuuriministeri Tanja Karpela on ollut aikamoisen arvosteluröykytyksen kohteena. Hänet on jopa leimattu kyvyttömäksi hoitamaan tehtäviänsä. Ministeri on ymmällään. Niin, ehkä minun on itse hyvin vaikea vastata, että mikä tässä sitten on ollut sitten perimmäisenä syynä. Se on varmaan monen asian summa. Varmasti tämä tausta, joka on ollut nuorena likkana, se on ollut omia vaikuttamaan. Toisaalta tämä vaalitulos kenties. Onko tässä pohjimmiltaan kysymys siitä, että jotkut eivät kerta kaikkiaan hyväksy sitä, että entinen missi voi olla pätevä ministeri? Vai mikä tässä on? Ehkä näinkin. Arvelen, että näinkin saattaa olla. Arvelen toisaalta myös sitä, että kenties ne, jotka sitten suurinta meteliä tästä pitävät, ne eivät välttämättä näin kuitenkaan ajattele, vaan sitä käytetään myös tällaisena poliittisena lyömäaseena, jota koitetaan vahvistaa tällaisia stereotyyppisiä käsityksiä, että kerran tenavatähti, aina tenavatähti.